No niin, yrittäisit edes. Mä tajusin, että ei minun silleen kaikki kamat, mutta märät hanskat on ihan sika ärsyttävät. Tervetuloa Pirkanmaasot ry:n Megamästöön. Minun nimi on Niko Raan, olen Pirkanmaasostin puheenjohtaja. Meillä on täällä pelinvetäjä Janne Pirilä, missä se on. Se tekee kaffetta. Pelikää! Mennään tohon ottaa vähän kulmia. Muut suojaa, Jesse ampuu kaikki. Nyt vanha taktiikka vai? Joo, mennään täällä hyväksi todetulla. Ne menee tuohon tornille aina. Siinä on se joku ojahommeli. Siellä menee se joki. Me päästään siitä joelta sinne tornille ainakin kylkeen vissiin. Näis mun kamera päällä. Haluatko sä puskeuttaa he taas havu? Mennä tuon Jesse perään vaan tota. Tästä. Tuolta tulee alhaalta! Toinen jää henki vielä siinä. Tuolta tulee alhaalta! Onko se tonni ykkönen oma vai vihu? Varmaan vihu. 22. Saanko me molemmat se kuitenkin? Ne varmaan tulee sitä pitkin siitä No niin, fragit saatu syömään. Joku sarja. Tässä ikkuna näkyy ihan lähellä. Se on useampia ja näkyy siitä ikkunasta. Anna mennä pora. Oliko se, ettei tässä saavu sarjaa? Ai niin, vittu ei saa. Sori. Mut mien saa ampunut lähelle. Jätkä hankkii juutalaiselle bannia täällä. Hoi Petteri! Tulipas savut. Se oli Katsoa kyllä muista vaan se, että... Joo, me tos... Nyt en tiedä osu. No jos et on ihan... Kyllä sä tiedät mitä siinä... Sinisessä, missä on 2 kerrosta. Joo, siinä. On jengi ja sen takana on jengi. Kyllä sä tiedät miten toimitaan. Olisiko tohon meidän puolelle pitänyt mennä? Sitten jos on vitun nopea, niin melkein pääsit tohon talollekin juokseen, mut... Se voi olla, että ne ampuu tosta laajat kyllä sit tohon. Onks teillä ketään tuolla ojan puolella? Vittu ei näy kyllä yhtä. Tekis meidän mennä tohon mettään melkein, mut... Tästä ei oikein näe, et onks siinä mitään suojaa edes. Siilossa näkyy koko ajan Tossa jossain jo. Yksi jossain. Tossa pusikas vissiin, kun Joonas ampuu sitä. Siilossa mennään tästä lauteen välistä tuosta siilosta. Tosta hoituu ketään toi ihan suoraan toi ikkuna tossa. No kyllä siellä ampuu vielä näköjään. Tulee 3 rantaa pitkin. No nyt ampuu tähän. Tohon 10 ja 8 tohon väliin. Sitten ei pysty ampua tuosta hiilosta. No ei vissiin tarvikaan mennä. Petteri, siinä on jokaisessa talossa. Suurin piirtein vihu. Eli ampuu se tornista täällä kuolla. Osu vittuu! Minä sanoin! Missä? En näe numeroa, mut suoraan lähimmäisellä talolla. Petteri, siis juu, kello 11 talo. Se on missä on pressua. Viereinen. Sen oikein puolimainen. Jos on noissa lähitaloissa, on niinku jokaisessa melkein joku sisällä. Tippu pikkuhiljaa. Vitu hyvä lipas, ei pysy kiinni ollenkaan. Jani meni tohon rantaan nyt niin. Kato. Just. Vittu, uutta vaan. Mennään sinne rantaan. Me kiekataan vaan tarpeeksi kauan tosta ja vittu. Joo. Painetaan tuli ylivoimalla päälle. 5 minuuttia. Joo. Ei siinä hirveän monta voi enää olla. Se puskas voisi oikealla puolella kyllä sit. Se on vaan heittää vittumaan sen koukun toi oja tonne vasemmalle.
Siinä sieltä aiempana puskassa ihan varmasti. Mikä on niin lyhyt, me ei vittu näe täältä seisovilta. No niin, mennään eteenpäin. Meillä ei oo aika loppuu kuitenkin. Yksi otti irti tonne oikealle. Mistä ampuu? Yksi pois oli ehkä kuollut. Yksi pois! Tähän ampuu tuon... Lipas... Onko sieltä tulee niitä hessui. Jos mennään eteenpäin melkein niin paljon kuin pystyy. Kato kohti Jonttu kuolee tähän. Voi vittu osumo! Mitäs menis tonne? Niin. Ei tee kuja tohon saa mennä niinku et... Hei! Moro! Olit siellä ryypyskelee eilen? Moro! Äsken mä kysin maata kyllä. Ai jaa, no niin. Onneksi tuotiin sadevaatteet mukaan. Mutta ei pistänyt päälle. Siitä niinku lähtee. Juosta tontua ja taas tonne. Äkki, ammu pois se toinen sieltä! Vittu! Tää pysyy kaukana noista isoista aukoista, kun näkee noista vitu kaikista röyreistä. Sitten tuli ase osuu. Tuossa. Se kattoo varmaan tähän, se on siinä päällä keskellä. Tuossa on puskatu vittu. Ota jo puskaa. Ei oo pitää vaan. Tuolta juoksee punaisiin! Vasemmalta! Tossa on joku kypäräpää hessu tosta pari metrin koivusta oikealle. Joo, ei täältä kannata. Joku viittasankari juosi tuolla. Ne vissiin kuolee tohon kaikki, jotka tulee tuolta. Tossa on näin päällä. Mene. Tuolta tulee. Oi, kengät on ihan märät. Kengät on kaikki muut.